Smart technology will really transform healthcare. It enables much faster decisions, greater precision, and also safer surgeries. Healthcare professionals, doctors and nurses, they are frustrated. They are using more than 50% a day behind the computers. It's away from this patient work, what they love to do. We can help them to see the relevant data actually facing the patient and getting the data through augmented reality solutions. More time for healthcare professionals to actually have an interaction with the patient, not interaction with their computers. Oulu University Hospital needed one single network to be able to fulfill all the requirements. The private 5G network is enabling the connectivity even in any blackout situations or any other disturbances. So imagine I'm removing a brain tumor. I'm able to visualize the operating field perfectly with excellent illumination and magnification. And even if necessary, I can ask advice from a remote expert. I don't need to take my eyes off the patient. And all this is enabled by this 5G technology. I think the biggest impact for doctors and nurses is that they can access that data easily and they can see that specific information what they want to see in that point. All that communication and sharing patient data easily and make this communication between healthcare professionals more fluent, more efficient. Ticoar Health Vision is our wireless wearable solution. It's designed to deliver real-time clinical data exactly when it's needed, with no delays. With Health Audio solution, healthcare teams stay connected and informed. They are communicating instantly and clearly even while on the move. All the conversations are private and secure. Both solutions are built on ultra-reliable, low-latency wireless connectivity because in healthcare, every second matters and there is no room for interruptions. The most important benefits in this kind of environment are the low latency, the smooth handovers, and then securing the data. We ensured that this network is working in both normal operational conditions and also different kinds of exceptional conditions like power outage, network outage, security attacks. We want to ensure that the system works in all possible scenarios. I strongly believe that we need here in hospital capable, secure, private 5G network. It's not just nice to have, it's a necessity. I'm excited about our Hola 5G Oulu project because it's opening totally new world for healthcare. YKK, kuuluuko? Hyvä. Aivan mahtavaa nähdä näin paljon porukkaa täällä aiheen äärellä ja itse asiassa olen hiukan vaikuttunut herkässä mielentilassa nähdessäni tuon videon ja havaitessani, että kuinka paljon täällä on porukkaa oman ajatuksen, kaukaisen ajatuksen äärellä tällä hetkellä, kuinka tämä projekti on kasvanut. Muuten väärät värit edelleen. No, mennään sillä. Kuinka tämä projekti on kasvanut ja mulla on se nyt ansiokas tilanne, että mä voin olla kertomassa tämmöistä niin kuin yleispyöreää asiaa, taustoja ja tavoitteita tästä hankkeesta. Mun jälkeen tulee sitten asiantuntijoita puhumaan tarkemmin yksityiskohdista ja hienommista jutuista. Ja oli aivan mahtavaa kuulla niitä edeltäviä esityksiä. Henna puhumassa suoraan EU-johtopaikoilta ja meillä on ministeriöstä edustusta. Ja ihan loistava tämä viesti siitä, että kuinka julkisen puolen ja yksityisen puolen pitää tehdä yhteistyötä. Se on ainut tapa, millä tavalla me saadaan tätä lääketieteen teknologiaa kasvatettua ja tehtyä
sellaista bisnestä, että se tuottaa hyvää ihan kaikille, muillekin kuin niille firman omistajille ja ne, jotka tulouttaa siltä rahoja. Heillä on omat riskinsä aina niissä asioissa. Ja me tarvitaan sitä yhteistyötä sairaaloiden ja firmojen välillä. Ennen kuin menen varsinaiseen asiaan, niin mä haluan avata sitä omaa näkökulmaa, millä näkökulmalla on tästä puhumassa. Mä oon sairaalafyysikko ollut 30 vuotta tuolla sairaalassa töissä ja mun tehtävä on ollut kehittää potilaiden hoitoon liittyvää teknologiaa, lähinnä kirurgiaan, neurokirurgiaan liittyviä asioita. Ja se on ollut semmoinen sektori, missä on joutunut aina taistelemaan asioiden osalta, nähdä tavallaan kaukaisuuteen, mitä on tulossa, ja se on semmoista suossa rämpimistä välillä, mutta että ajatus on ollut ja kokemus se, että kyllä ne asiat lopulta kuitenkin kantaa sinne maaliin, ja niistä oikeasti saadaan merkittävää hyötyä. Ja se mun intohimo on ollut sillä potilaiden hoitamisessa, mutta tuossa muutama vuosikymmen sitten, kun potilastiedot rupesi siirtymään sähköisiin järjestelmiin, niin oli havaittavissa, että hoitajat ja lääkärit niin kuin entistä enemmän jollakin tavalla, niin kuin, se oli raskasta tavallaan se sähköisten järjestelmien takana työskentely. Ja ajattelin, että jossakin kohtaa meillä on jotakin langattomia ratkaisuja jollakin tavalla, että me saadaan se porukka sieltä koko ajan kasvavasta tietokoneiden takana olemisesta takaisin sinne potilaiden luokse. Ja se on se syy, minkä takia itse lähdin sitten ajamaan myös tämän tyyppistä asiaa, missä ei hoideta pelkästään potilaita, vaan hoidetaan myös niitä hoitajia ja lääkäreitä, jotka ottaa huolen sitten niistä potilaista. Ja tosiaan mulla on tämä hanke alkanut jo parisenkymmentä vuotta sitten, ja 10 vuotta sitten kirjoitin paperille oman vision, että millä tavalla meidän syväaivostimulaatioleikkaus tapahtuu vuonna 2026. Siinä kerrottiin uudesta sairaalasta, toki tiedettiin jo, että uutta sairaalaa ollaan tekemässä, kerrotaan, että kuinka se on juuri avattu vuonna, no se on nyt just avattu. Ja se oli semmoinen 3-sivuinen novelli, missä visioin tätä ensi vuotta, 10 vuotta sitten. Ja siinä tekstissä puhutaan, että meillä on leikkauksessa 5G-verkko. Ja siellä puhutaan puhutaan tämmöistä kypärästä, mitä lääkärit ja hoitajat käyttää, millä voidaan visualisoida tietoa. Ja kuinka anestesia lääkäreillä on. Ja no, tästä asiasta keskusteltiin sitten niin kuin erilaisissa yhteyksissä ja ajateltiin, että kaikki teknologia vähän liian niin kuin kypsymätöntä vielä siinä kohtaa. Ja asia hautautui useaksi vuodeksi, kunnes sitten mulle tuli pyyntö puhumaan Traficomin tilaisuuteen. Itse asiassa aika lailla se pyyntö tuli 3 vuotta sitten ja tilaisuus oli tuossa vajaa 3 vuotta sitten Helsingissä. Ja mä olin siellä ainut terveydenhuollon puolen henkilö puhumassa 5G:stä ja millä tavalla me voitaisiin sitä hyödyntää. Siellä oli kaivospuolelta, siellä oli satamista, oli niin kuin kaupunkiteknologiasta. Ja ajattelin, että no noinköhän tämä jotakin antaa tämä tilaisuus. Sen verran voi viitata, että tuolla yleisössä istuu yksi herra, joka tulee puhumaan myöhemmin. Ihan äärimmäisen tärkeä hetki oli koko tälle projektille, että Parviaisen Petri istui siellä yleisössä ja tästä niin kuin lähti meidän ajatukset. Se viesti, mitä mä täällä Traficomin tilaisuudessa puhuin, liittyy oikeastaan siihen tuskaan, minkä mä olin nähnyt sairaalassa. Että jos ajatellaan meidän leikkaussaleja, ne oli aikanaan tämän näköisiä. Hyvin rauhallinen ympäristö. Siellä oli jotakin kuvia seinällä, mutta että hoitajat ja lääkärit keskittyi siihen potilaanhoitoon. Nykyään meidän leikkaussalit näyttää tältä. Ne on täynnä näyttöjä, täynnä kaapeleita. Se on melkoinen sekamelska. Samaten aikanaan potilastiedot oli paperilla. No ok, meillä oli yhdet paperit, mutta kun lääkäri tai hoitaja meni siihen potilaan luokse, sillä oli se yksi A3 aukeama potilaan luona läsnä ja siinä käytiin sitä asiaa läpi. Nykyään se tilanne on tämä, että hoitajat ja lääkärit istuu koneiden takana. Tutkimusten mukaan lääkärit jopa yli 50% päivästä ja hoitajat melkein 50% päivästä on koneiden takana. Ja mä ajattelin, että tämä ongelmakenttä pitää jollakin tavalla ratkoa. Ja ajatus löytyy myös suomalaisesta kulttuuriperinnöstä. Tämä on melkoinen sampo taottavaksi ihan kaikelle. Tästä voidaan luoda niin paljon hyvää, kun rakennetaan niitä langattomia ratkaisuja ja sitä, että millä tavalla me pidetään huoli meidän hoitajista ja lääkäreistä. Ja se Petri istui siellä yleisössä, oli ainut koko terveydenhuollon sektorin henkilö siellä. Ja me ruvettiin siinä kohtaa miettimään, että miten me tätä asiaa voitaisiin edistää. Ja oivallettiin, että meillä on EU. Liehuvinen lippuinen, aurinko paistaa taustalla hienosti ja ruvettiin rakentaa hakemusta tälle hankkeelle. Tämä nyt voisi olla se meidän keino. Hakemus oli aivan äärimmäisen uuvuttava. Me tultiin just sairaanhoitopiiri hyvinvointialueiden rajamaastoon ja siinä, että kuka ottaa vastuuta milläkin tavalla.
Mutta että me taklattiin oikeastaan kaikki haasteet, mitä siinä tuli. Ja se on käytännössä Petri ja Rauno ja minä tehtiin hakemus, joka oli varsin voittoisa, ja siitä rakentui tämmöisen 4 konsortiopartnerin kokonaisuus, eli siellä on ensinnäkin Pohde, ja siinä tietenkin keskiössä OUS, joka on tavallaan tämän hankkeen tuotosten omistaja ja hyödyn saaja. Ja ihan äärimmäisen tärkeä asia, että tämä hanke on rakennettu sairaalaan. Se on aivan merkityksellinen asia. Jos me olisi rakennettu tämä jonnekin laboratorion kauemmas, niin tämä ei olisi kansainvälisesti niin houkutteleva asia. Mukana on totta kai yliopisto. Siellä on 2 sektoria. Siellä on lääketieteellinen tiedekunta ja sitten tieto- ja sähkötekniikan tiedekunta mukana. Me kuullaan tuossa myöhemmin heidän puolelta esityksiä. Kriittinen osallinen tähän projektiin. Siellä on Poldi Networks, joka on tämän projektin koordinaattori. Aivan mahtava yhteistyökumppani, todella miellyttävää työskennellä heidän kanssa. Ja sitten Vicoar Technologies, joka on sitten rakentamassa näitä puettavia teknologioita. Ja nyt on tärkeää muistaa, että pelkällä verkolla eihän me sillä tehdä yhtään mitään. Ja taas sitten ne sovellukset, jotka tarvitsee se reaaliaikainen ja turvattu tiedon jakaminen esimerkiksi, niin ne ei valitettavasti, niin kuin Hennakin viittasi siihen security-asiaan ja niin kuin turvallisuuteen, niin en usko, että me saadaan Wi-Fi-verkoilla ratkottua kaikkia niitä haasteita, mitä me tarvitaan vaativaan tiedon siirtämiseen sairaalaympäristössä. Ja tämän projektin, sillä on 2 oikeastaan niin kuin tavoitetta. Ensimmäinen tavoite, mitä tässä nyt käynnissä olevassa projektissa, joka päättyy kesäkuun lopussa, niin siinä on ollut juuri tavallaan, että toteutetaan tämä privaatti 5G-verkko tiettyihin valikoituihin osiin sairaalaa ja lähdetään tutkimaan erilaisia puettavia teknologioita, että millä tavalla ne on käytettävissä hoitajien ja lääkäreiden mielestä ja minkälaisia sovelluksia me sinne tarvitaan. Ja tavallaan sitä integraatiota siihen sairaalamaailmaan, koska se ei ole semmoinen vaan, että ostetaan verkko ja tuo se sairaala. Meidän on pitänyt tutkia sitä, että millä tavalla se toimii. Taklata niitä huolenaiheita, että sekoittaako se privaatti 5G-verkko jotakin meidän herkkiä sairaalalaitteita tai haittaako ne meidän haastavat sairaalalaitteet jollakin tavalla siihen verkkoon. Ja sitten pitkän ajanjakson päämäärät on toisenlaisia, laajennetaan verkkoja, rakennetaan niin oikeasti kansainvälistä ekosysteemiä tämän asian ympärille, koska sitä me tarvitaan. Ja se on jo rakentumassa. Meille tulee ihan älyttömän paljon kysymyksiä asiaan liittyen, että pääseekö firma kehittämään teknologioita meidän sairaalaan. Projektin etenemisessä on ollut erilaisia vaiheita. 4 nuorta miestä kävi STM:ssä puhumassa asiasta. STM:ssä oli hyvin positiivinen suhtautuminen tähän. Ja toivottavasti suhtautuminen on vielä positiivisempaa jatkossa ja löytyy konkretia asian äärelle. Vai mitä, Tomi? Me ollaan käyty EU:ssa puhumassa asiasta delegaatiolla oikein hienoissa tiloissa ja Kirsi piti siellä aivan loistavan esityksen. Yksi merkittävä asia tässä tapahtumassa oli se, että me huomattiin, että me oikeasti ollaan tekemässä oikeita asioita. Ja me ollaan tekemässä sairaalan sisälle, me ollaan ratkomassa sairaalan sisäisiä asioita, ei kaikkia sairaalan sisäisiä asioita, mutta tiedon siirtämiseen ja siihen liittyviä asioita. Moni muu on tekemässä sairaalan ulkopuoliseen verkkoon liittyviä asioita. Mutta meidän pitää ratkoa ne. Me ei pidä ratkoa sitä, että me tehdään joku niin, että tehdään etäkirurgia, että kirurgi on Kiinassa ja potilas on Amerikassa. Meidän ei pidä ratkoa sitä asiaa. Se on ihan minoriteetti. Meidän pitää toteuttaa niitä asioita, mitä me tarvitaan siellä sairaalassa siihen niin kuin aitoa jokapäiväiseen 24/7 potilaiden hoitoon. Aiemmin keväällä oltiin pienellä porukalla Barcelonassa World Mobile Congressissa. Siellä oli ansiokas mahdollisuus päästä 2 eri sessioon puhumaan aiheesta. Ensinnäkin siellä oli ensimmäinen sessio, että mikä meitä Euroopassa estää etenemästä tässä privaatti 5G-verkoissa. Ja toinen sessio oli sitten älykkäiden sairaaloiden toteuttamisesta ja mitä se vaatii. Ja se keskittyy oikeasti tähän 5G-verkon hyödyntämiseen, koska se on merkittävä tukijalka monenlaisiin ratkaisuihin. Ja tämä tilaisuus antoi entistä suuremman vahvistuksen sille, että me ollaan oikeiden asioiden äärellä. OUS ja tämä meidän projekti ei ole ainut paikka maailmassa, joka tekee tätä asiaa. Meillä on maailmassa muitakin paikkoja, jotka on tavallaan asian äärellä, mutta että me ollaan hyvinkin etulinjassa. Ja
näyttää, että Singaporessa on paikka, joka on suurin piirtein samalla tasolla kuin me ja samantyyppisiä ajatuksia. Eli tämä antoi vahvistusta ja toisaalta meille tuli tosi paljon kansainvälistä yhteydenottoa siitä sitten, että millä tavalla päästään yhteistyöhön ja se ajatus, että meidän pitää rakentaa verkostoa tämän asian äärellä. Mutta faktahan on se, että me edelleen ollaan tämmöisessä muna-kana-tilanteessa. Sairaalassa ei ole näitä verkkoja ja välttämättä lääketieteen teknologiafirmoilla ei ole vielä sovelluksia, jotka hyödyntää sitä privaatti 5G-verkkoa. Ja tähän me ollaan tartuttu ja tartutaan. Tässä nyt puhutaan seuraavasta askeleesta ja CEFI 4-projektista. No Oana viestiin liittyen, niin tätähän ei ole vielä päätetty, että tuleeko meille CEFI 4-rahaa, mutta tämä ajatus meidän hakemuksessa on se, että me rakennetaan ja toteutetaan tätä pitkän ajan visiota siitä, että meille rakentuu laajempi verkko ja rakentuu tämmöinen ekosysteemi firmoille rakentaa heidän sovelluksia ja testata meidän aidossa sairaalaympäristössä aiheita. Ja ne aiheet, mitä sillä esimerkiksi tulisi kehittää, on esimerkiksi reunalaskentaan liittyvät asiat, tekoälyyn liittyvät asiat. Paljon puhutaan, kuinka tekoäly tulee nyt sairaalamaailmaan, mutta onko se edelleen niin, että se tekoäly pyörii sillä tietokoneilla? Meidän hoitajien ja lääkäreiden pitää mennä tietokoneiden taakse, että ne pystyy hyödyntämään sitä tekoälyä. Kun meillä pitää olla sitä puettavaa teknologiaa, että se seuraa koko ajan meidän viestintää ja mitä me nähdään ja pystyy sen perusteella rakentamaan ja hyödyntämään tekoälyä. Robotiikka on ihan äärimmäisen tärkeä asia. Ei niin, että meidän pitäisi ratkoa jotakin kirurgiaan liittyviä asioita tai että robotit tekisivät sitä potilashoitoa. Me tarvitaan tämmöistä avustavaa robotiikkaa hoitajille ja lääkäreille, että se upenevan ammattilaisporukan työmäärä keventyy ja he pystyvät tekemään oikeasti sitä työtä, mihin on hakenut koulutuksen. Hoitajia ei ole koulutettu siihen, että ne hakee tavaraa paikasta A paikkaan B. Ne on koulutettu hoitamaan potilaita ja tekemään se, mikä on heille tärkeä. Tai opastamaan potilaita paikasta A paikkaan B. Tiedon visualisointi liittyy oikeastaan tähän projektiin, että millä tavalla me sitä potilastietoa voidaan jakaa ja tuoda se siihen potilaan luokse läsnä, että hoitajat ja lääkärit eivät ole siellä tietokoneiden takana. Sitten yksi merkittävä näissä keskusteluissa, kun puhutaan eri kansainvälisten firmojen kanssa, mitä ne haluaa tulla kehittämään, on se, että erilainen potilaiden monitorointi toteutetaan niin, että se on langatonta, se toimii sen privaatti 5G-verkon kautta. Sinne tulee reunalaskentaa sitä tekoälyä ja niin, että sitä tietoa, mitä me potilaasta mitataan, niin sitä analysoidaan koko ajan ja se pystyy ennustamaan, että hei, tämä potilas on menossa nyt tähän suuntaan. Ja siihen pystytään reagoimaan jo ennen kuin se potilas on mennyt siihen tilaan. Ja se on huomattavasti kustannustehokkaampaa ja jos taloudellisesti ajattelee, kustannustehokkaampaa. Mutta se on sille potilaalle ja hänen omaiselle totta kai tärkeää, että potilasta voidaan hoitaa ennakoivasti ja myös sille sairaalahenkilökunnalle, että ei päädytä aina niihin raskaisiin tilanteisiin. Ja tämä ekosysteemi, se on se, mitä meidän pitää tähän rakentaa ja missä me halutaan Oulussa olla vahvoilla, että meillä on tämä verkko olemassa ja yhteistyö erilaisten firmojen kanssa, että ne kehittää niitä omia ratkaisuja toimimaan tämmöisen privaatti 5G-verkon avulla. Ja se, että se 5G-verkko, meillä on tulossa näitä kaikkia uusia teknologioita. Mä en usko, että meille riittää mikään muu kuin tämmöinen mobiili, kyvykkäämpi verkko, Bluetoothit tai Fifit tai jotkut muut, niin jos joku pystyy sanomaan, että ne tulee kehittymään niin, että niissä on riittävästi kapasiteettia kaikkeen näihin, mitä tässä nyt on luvattu, niin sitten me ollaan väärillä vesillä, mutta kun en usko, että ollaan. Kiitoksia. Älä karkaa vielä. Kiitän puheenvuorosta, sillä siinä oli niin paljon inhimillisiä elementtejä, että minun humanistin sydän hypähti ilosta. Ja ilmeisesti olet myös selvännäkijä, koska olet jo vuosia sitten nähnyt, mitä on tulossa. Niin, kyllä. Ja mä uskon, että vastaanottopiste on illalla, voi ottaa yhteyttä. Mä oon aivan varma, että ihmiset vetäsee sua hiasta tuolla tauolla ja tämän tilaisuuden jälkeen ja haluavat kuulla tuosta lisää. Kiitoksia puheenvuorosta. Ja me jatketaan ohjelmaa.